Moro Roope. Kuultiin vähän, että sä voisit olla ongelmissa tämän tulenteon kanssa, niin onneksi meillä on jeesi täällä paikalla tänään. Eli. Tässä aletaan vähän neuvoa nyt, miten tää homma pitäisi edetä. No niin. Tässä on hyvä joku alusta, mihin saadaan, ja sitten tästä tuohesta kannattaa ottaa tätä ihan tämmöistä pientä höttöä siihen keräillä. Se syttyy hyvin. Tällä osalla niin voit raaputtaa tosta suoraan. Siitä mahdollisimman pientä höttöä tohon, niin se lähtee liekkiin. Ja käytännössä tämä prosessi pitäisi ottaa semmonen 2 minuuttia maksimissaan, että on hyvät tulet ja pääsee grillailemaan. Niin ei tää mikään Amerikan temppu ole. No. Vittu, me ollaan nyt jönssätty joku 5 minuuttia. Vittu. Okei, hei. Hei, snadipeikki, ota tosta vähän. Oho, tää yleensä toimii. Pikku välirommi.